Rentoutusta Gießenin lääketieteen opiskelijat löytävät vain puhtaimmassa, tahrattomimmassa luonnossa. Gießenissä rentoutuminen ei ole pelkkää mielikuvitusta. Siitä on tullut todellisuutta. Wellness on Gießenissä kaikkialla läsnä. Tehdyn työn ja uuvuttavien treenien jälkeen me tapaamme elämän tärkeitä asioita varten. Sauna Club Gießen tarjoaa rentoutusta hauikselle ja aivoille. Se yhdistää kehon ja mielen. Gießenin saunavinkit. 1. Löydä oikea asento. 2. Miten saunat mieluiten? Yksin, kaksin vai isolla joukolla? 3. Löylynheiton aika. 4. Jäähdytystä kaatamalla, kaatamalla, kaatamalla. Kaatamalla, kaatamalla. 5. Leppoisia jatko-opintoja. Opintojen sisällön päättäköön jokainen itse. 6. Varaa aikaa hellyydelle. 7. Ja tärkeintä, juo riittävästi. Loppujen lopuksi vain yksi asia merkitsee. Varaa aikaa juhlimiseen. Gießen. Kaupunki täynnä lääketieteen opiskelijoita, jotka kaipaavat rentoutusta. Meillä rentoutumisesta on tullut todellisuutta. Saunaklubi Gießen tarjoaa rentoutusta hauikselle ja aivoille. Se yhdistää kehon ja mielen.